paikalliset ystäväni, että joku Helsingin puolelta myöskin, joku Espoostakin ja Riksusta. Ja, mutta kuten City-lehti sanoi, niin he lainasivat sitaattia, niin me tulemme haastamaan myös stadilaiset rajoitukset. No, kiitos. Hyvä, sitten asia. Pikku muutama sanat ruuasta. Janne Tihtonen, meidän keittiömestari, on luonut tämän. Meillä on esillä useassa pöydässä, missä meidän päämenu löytyy ja delipizzalista, mikä on saanut hyvin huomiota. Ja näin, niin Janne kertoo, että miten tähän nyt oikein päädyttiin. Hyvää iltaa puolesta, niin tervetuloa Vändäksen. Mitä päädyttiin? Ensinnäkin vaan isoin syyllinen seisoo mun vasemman puolen, Altoni, joka mut tähän otti mukaan projektiin ja on kunnia olla mukana ja seistä tässä poikien välissä. Ja olen kiitollinen siitä, että on kanssa messi. Ruoka tulee sieltä, että olen itse työskentänyt noin 10-15 vuotta esimiehenä ravintola-alalla erinäköisissä paikoissa ja tuonut sieltä tämmöistä omaa näkemystä ja kerännystä, omaa juttua. Ja nyt sitten tuossa listassa näkyy se, mitä on tuolla Helsingin päässä tehty, mitä mä oon käynyt opiskelemaan maailmalla tuossa viime kesänäkin. Ja semmoinen tietyn tapa itsensä kehittäminen on koko ajan tässä ja mikä mulla on ajan kovasti itseään. Ja toi ruokatuote on sitä laatua, mitä pojatkin tuossa jo mainitsi aikaisemmin. Ja halutaan tuoda kuitenkin semmoista niin kuin hyvää ruokaa. Se on se mun periaate. Että kaikki raaka-aineet, mitä me käytetään, on mahdollisimman tuoreita. Ja noin 70% me tehdään keittiössä tällä hetkellä itse. Eli se on se meidän isoin asia, mihin me halutaan panostaa tässä. Ja pienet yhteistyökumppanit, ollaan löytetty pieniä toimintoja ja lihatukkua ja käydään vähän, tutkitaan koko ajan muitakin vaihtoehtoja, niin siinä lähdetään sitten viemään eteenpäin asiaa. Ja totta kai kaikki asiakkaat, palautteet, mitkä tulee, niin ne rakentavasti otetaan mukaan tähän. Ja eilinen ensimmäinen tämmöinen ylösnosto tuohon toimintaan, niin on aika kolmelle posviittaa. Kysytään, niin tehdään sulle helpommaksi, että pitää puhetta, niin saa vastata kysymyksiin. Mitä sä nostaisit esiin meidän listalta, jos jotain sun muuta kuin keittiömestari Rock'n'Roll, mutta onko joku muu? No se on oikeastaan niin kuin se semmoinen yleislaadukkuus, laadukas ruoka, yleinen semmoinen niin kuin helppo ruoka. Eli se halutaan tuoda kuitenkin tänne semmoisen niin kuin nykypäivän nouseva trendi, tuommoinen lähiö, ruoka ja lähiöravintola, niin sinne tuoda semmoinen helppo ruoka ja kuitenkin semmoinen laatu ja sitten niin kuin myös se vähän niin kuin klassinenkin tapa syödä. Miten me ollaan huomioitu noin kasvissyö? Tämähän on se meidän mun bravuri ollut tässä listassa, että meillä on aika paljon kasvistuotteita ja vaihtoehtoja, mitä pystytään tekemään. Ja nykypäivänä on tietysti paljon erikoisruokavalioisia ihmisiä ja just kasvisruoka on aika tämmöinen nouseva ja koko ajan noussut. Ja sitä on joutunut taistelemaan niin kuin tietyn tapaa, että miten se saa esiin. Ja mä lähdin siitä, että mä haluan tuoda tietyn tapaa monta eri vaihtoehtoja ja rakentaa se menu sillä, että kaikilla on kaikkea tässä. Itse kun vastaan myynnistä ja vastaan noihin pöytävarauksiin, niin viimeksi tänään soi puhelin 11 aikaa päivällä ja herrasmies soitti ja varasi pöydän meille lauantaille ja sitten kysyi, että onko kasvisruokaa. Sanoit, että kyllä löytyy. Niin, mutta löytyykö enemmän kuin 1 tai 2? On niin ylpeänä ja mukava vastaan. Meillä on joku 6-7 vaihtoehtoa myös kasvissyöjillä. Ja jopa ihan vegetariaaninen meillä on myös 1 tai 2. Kyllä. Joo, ja pystytään muokkaamaan. Että se on se meillä niin kuin tuotteessa on helppo, että pystytään muokkaamaan paljon kaikkia. Ja pystytään elämään, niin kuin on nähty rakentaa, että meillä on tuotteet palvelee mahdollisimman montaa asiakasta. Ja pystytään tarjoamaan laadukas tuote kaikille. Mitäs Toni on mieltä meidän ruokalistasta? No, todella tyytyväinen on kyllä siihen, mitä saatiin aikaiseksi. Kyllä me muutama kerta istuttiin ja väännettiin. En tiedä, saanko meiltä mitään ideoita, mutta ainakin on kuunnellut myös meidän ajatuksia pitkälti. Uskoisin, että on sellainen, suurimmalle osalle ainakin löytyy hyvää ruokaa. Kyllä se kuunteli, nimittäin siellä on Tonin rapuruukku on alkuruokissa, mikä on sun resepti mukaan ja mun toimen oli haudapurkki. Mä en saanut valitettavasti ananasta sinne, mutta mä sain sitten taas kaivoksella pizza, joka kiikkuu aura just ananasta. Itse asiassa tuohon pizzalistaan niin täytyy sanoa sillä, että meillä on Pudin kanssa lujatin tuossa yksi päivä aika tuommoinen mielenkiintoinen aivoriihi tästä meidän pizzahommasta. Ja
toi lopullinen pizzalista, niin lyökää siihen 10 lisää, niin silloin se on kuitenkin toiveet. Mä otin sitten se 10 pois, että saatiin semmonen järkevä lista. Ja meillä oli siinä 17-18 eri vaihtoehtoa, kun on niin hienoja kaupungin osia. Me ollaan brändätty pizzat kaupungin osien mukaan, mutta sitten Janne sanoi, että 8 itse ollut. Sitten piti lähteä pudottelemaan. Ja 10 päätti. Joo. Minkälainen tiimi sulla on keittiössä? Mun tiimi on nuorekas. Eli meillä on vanhin on meikäläinen, 3-vuotiaana kohta. On vanhin keittiössä, tai nuorin on 19-vuotias. Krista, joka on tuolla keittiön luukun vierellä, on tästä mukana laittamassa tänään kamoja. Ja muu keittiötiimi on sitten siviiliaikavan jutuissa mukana, että joutuu vähän tälleen vuorotyöläisen arjessa, niin olette poistuneet tästä. Tiimi on ammattitaitoinen, innostunut ja ainakin eilisen perusteella, niin kaikilla on hyvä motivaatio, hyvä pöhinä tähän hommaan. Ja kaikki vähän kehittää koko ajan sitä tekemistä. Niin sehän on mulle ihan sopiva, että mun ei tarvitse niin paljon aloittaa biisin varressa ja mä voin tehdä vähän muitakin juttuja ja katsoa vähän tulevaisuuden Vandasta, mitä se voisi tuoda tullessa. Paikoille ei jäädä ja se on erittäin tärkeää myös meille, että me koko ajan kehittää meidän ruokatuotantoa. Listasta vielä, kuten sanottu, niin se on aika laaja ja me ollaan tehty sellainen henkinen päätös, että kesän korvilla kesällä elokuussa me tehdään pieni tsekkaus, että mikä lista on toiminut, mitä on mennyt, kannattaako olla näin laajaa vai miten me edetään. Ja tämä on hyvä, kun me ollaan todella joustava ja näin pystytään nopeasti päätöksiä tekemään ja ilmoittaa ne tuonne keittiöön ja näin. Toni voisi kertoa hieman baarista, mikä se on kumminkin sun työmaa ollut ja sä oot siitä vastuussa ollut ja hienon oot rakentanutkin, vaikka välillä ollaan vähän. Joo, ollaan kyllä. Sanotaan ensimmäinen kiitos tuonne Goranin suuntaan. Hän on päällystänyt meidän kaikki nämä tuolit ja sohvat ja sitten tehnyt tuon baarin etuosan kangasviritelmän. Ja eilen jo sai valmiiksi. Viittavainen 5. Niin, viittavainen 5. Olen 5-5. Puolkuus, joo. Kiitos. Ja muuten on sinne pyritty saamaan nykyisen ja nousevan trendin mukaan niin oluita vähän enemmän. En rupea luettelemaan kaikkia. Niitä on noin 30 erilaista. Ja pyritään siihen, että se valikoima pystyy, tai se pystytään muokkaamaan ja muuttamaan koko ajan. Että jos sinne jää joku seisomaan ja pölyt kerääntyy, niin vaihdetaan toiseen. Ja toiveita otetaan vastaan. Niin takapenkistä löytyy pöytä joka vuosi. Mutta muuten drinkkejä löytyy jonkin verran ja valikoima on suhteellisen laaja, mutta se elää myös. Viskejä on 10 kappaletta ja sielläkin on meillä kyllä valinnanvaraa sitten ihan miten laajaksi vaan, miten sitten toivotaan. Ja toiveet menee sillä, että niitä ostetaan. Hyvä. Ettei pöly. Ne. Ei pöly. Tiimistä, minkälainen tiimi on tuossa, joka hoitaa tätä salua? Joo, eilen päästiin ekan kerran tosi toimii ja otetaan sieltä nyt ensin vaikka Kata, oli semmoinen vanha työkaveri. No niin, tää mun pituus ei riitä, 160 tää. Iloinen pilleri, joka nyt on sitten meillä salin vastaavana ja oikeana kätenä siinä asiakaspalvelujutussa. Vanha työkaveri, joka suostui tähän pitkän neuvottelun tuloksen. Sitten siellä on monille tuttu sisko, Simon. Mari. Ja sitten siellä on paljon nuorempaa tulevaa tähteä sitten vielä, jotka on tuolta rekrytoitu sitten haastattelujen kautta. Mutta eilisen osoitti, että kaikilla on tosi hyvä motivaatio ja hyvä meininki. Että varmasti palvelukin tulee olemaan loistavaa. Vandaksen arvostettu.
Kyllä. Ja te esittelitte markkinointi- ja myyntiosasto on tässä. Tässä. Toivotaan, että ehkä se voi jossain kohtaa laajenee, jos menee hyvin, niin. Ei tätä tahtia mulla ainakaan pysy pöytävaraukset tällässä. Tuossa oli esimerkiksi eilen illalla ja aamun välillä, kun meillä oli kenraali, niin yli 50 pöytävarausta tuli nyt tälle keväälle äitienpäivää, ekalle brunssille, tokalle brunssille, tulevalle viikonlopulle, niin todella mielenkiinnolla odottaa. Ja onneksi Table Onlinein kanssa ollaan tehty yhteistyötä ja se tulee ensi viikolla, jolloin pöytävaraukset pysyy. Ja eilenkin se homma hoituu ihan nätisti, vaikka välillä pelottikin. Ehkä järjestelmällisyys ei ole ehkä vahvin ase tai markkinointimiehen näkökulmasta. Mutta Janne, mitä me syödään tänään? Me syödään meidän kattaus meidän menyistä. Eli me on otettu tuollaisia makupaloja ja vähän pienemmässä koossa. Ja siellä on nyt lihaa, kanaa, vähän kasvista, kalaa ja sitten meillä on tietysti totta kai mulla tuolla jemmassa noin jälkeen spesiaali. Mutta aloitetaan tästä. Ei se ihmeti siltä ennen. Mutta tämä löytyy tosiaan nyt meidän flanksteikki, mikä on maustettu meidän omalla tuollaisella salaisella mausteseoksella. En tule paljastamaan sitä. Ei ole se. Sitten meillä on meidän pestomarinoitu kana, eli meillä on maissikana tuossa meidän listalla. Ollaan yhdistetty meidän pastan päätekijä, eli pesto siihen ja maissikana. Sitten on vuohenjuustosalaatti, punajuuri ja rukkala siellä seassa, eli kun meillä on punajuuri tartari, vuohenjuusto mussella tuolla alkuruuassa, niin se on tuotu vähän siihen mukaan. Tällä kertaa vähän eri koossa, koska on suht pientä toi tartari, mitä käytetään. En liittynyt sitä laittaa tuonne nimeltä. Sitten on meidän jo hitiksi noussut lohipastraami, eli tuommoista pippuroitua ja suolattua lohta. Sitten on tämmöinen perinteinen vähän skaaren. Ja sitten löytyy meidän porkkana keitto kylmänä tällä kertaa, siinä on rakuna kreemi päällä. Ja sitten kun ollaan vähän näitä tyhjennetty, niin mutta löytyy tuolta meidän juustokakku eri muodossa myöskin. Ollaan tuotu vähän tämmöistä toisenlaista näkökulmaa siihen. Ja sitten tosiaan näitä keittiömestari Rocky Roadia laitellaan tuonne pitkin salia. Suosittelen vähän maistamaan. Ja toivottavasti riittää. Ei muuta kuin hyvää iltaa ja eikö nauttinut? Yes.